dollars to go to. Pero yo me copila, no le gusta la. Onko vähän vanhoja ovia? Tämmöisiä. Siinä on joku ukkeli. Siinä on ruokakauppa. Mutta kierrellä. Siinä on tota niitä. Kanelikullu. Niin, se on tämmösiä. Det är mycket bättre sallad och grejer här än där. Du reste mycket annars. Yeah.
Пошли. Thank you.
Thank you.
Adriani. Ota tuolta.